yläkulma soi, porilaiset purnaavat yhteensä. Silloin ei tullut onnistumista, mutta nyt olisi arvokas paikka, kun siitä tulee laukaus. Pakarisen laukaus, se kimpoili siinä Grayberryn mailan kautta. Ja siinä nyt kotiyleisö purnaa sitä, että maila siirsi Martin pois. No, se oli kyllä päreinä. Vesalainen laukoo ja siellä on yläkulma soi. Porilaiset purnaavat. Mielestäni turha purnata. IFK tulee ja kaventaa. Tässä nähdään tuo Grayberryllä maila pois. Ja Martin siirtää sen Ässien vaihtoaitiossa ollaan edelleen aika tulisilla hiilillä tuomariston suuntaan. Anssi Salonen on tekemässä selkoja, kuunnelkaa porilaisia. Olipa upea tarkka rannelaukaus tästä näin B-pisteesiltä Kaarelta ja siellä on hyvää maskia ollaan myös maaliedustalla tekemässä.